kuituprojektimme alkavat alueen kuituverkon suunnittelulla sekä kaivu- ja sijoituslupien hankkimisella. Kuitukaapelin kaivuutyöt tehdään ensin katuosuuksilla. Tiheästi asutuilla alueilla jätämme kaapelikiepin jokaisen tontin rajalle, kun taas haja-asutusalueella kaivamme liittymätilausten mukaisesti. Seuraavaksi kaapeli kaivetaan perille liittymän tilanneille taloille. Ennen tontillasi tehtäviä kaivuutöitä olemme yhteydessä sinuun ja sovimme, mitä reittiä kaapeli kaivetaan talolle. Mikäli tontillasi on valmiina putkia, käytämme niitä kaapelin vetoon. Kerro putkista mielellään jo tilausta tehdessäsi, niin osaamme ottaa ne huomioon. Kaivuutöihin tontillasi sisältyy kaapelin kaivuu sovitun reitin mukaisesti sekä kaapeliojan täyttö ylöskaivetulla maa-aineksella. Pyrimme kiertämään kiveykset, istutukset ja muut pihan vaikeasti palautettavat osat. Jos asuinalueellasi on jo kuituverkko, voit tilata liittymän joko avaimet käteen tai tee se itse versiona. Avaimet käteen liittymän me hoidamme valmiiksi asti, eli asennamme yleensä kaivaen kuitukaapelin myös tonttisi osalta ja sen jälkeen asentaja vie kaapelin sisään taloon ja päättää sen liittymään sisältyvään kuitumuuntimeen. Toimitusaika on yleensä 4-8 viikkoa. Tee se itse liittymän tilatessasi, vastaat itse kuitukaapelin kaivamisesta tontillasi ohjeidemme mukaisesti. Tontin rajalle jätetty kaapelikieppi on verkon rakennusvaiheessa merkitty puukepillä. Sen alta löytyy värillisellä levyllä suojattu valokuitukieppi. Kaapeli on niin pitkä, että se riittää talollesi asti. Uusilla tonteilla kaapeli jätetään yleensä samaan paikkaan kuin sähkökaapeli. Olethan yhteydessä, jollet löydä kaapelikieppiä, ja muista ilmoittaa asiakaspalveluumme, kun olet saanut kaapelin perille taloon tai sen seinustalle. Tämän jälkeen noin 2-4 viikossa tulee asentajamme kotiisi ja hoitaa liittymän asennuksen. Muista olla varovainen kaivaessasi kuitukieppiä esiin. Lisää ohjeita löydät kotisivuiltamme.